Tällä kympillä me saadaan brunssille kuohuvat ja baakelit. Nyt mä näytän, miten se onnistuu. Tää baakeliresepti on ihan supersimppeli. Sä tarvit vaan muutaman ainesosan ja sit me tehdään täytteeksi tähän tonnikalatahna. Ja sit meidän budjettiin mahtuu vielä tämmönen pikkukuohuva pizzalaatolta. Tähän baakelitaikinaan tulee siis kreikkalaista jogurttia, jauhoja, leivinjauhetta ja suolaa. Sitten mä laitoin pikkasen öljyä. Sitten mä jaoin ton taikinapallon 4 osaan ja pyörittelin niistä baakelirinkilät tonne pellille. Sitten laitoin vielä öljyä tohon päälle ja halutessaan tohon päälle voi laittaa esim. Siemeniä. Mulla sattu löytyy kaapista tämmönen Everything Bagel mausteseos, joka sopi tähän tosi hyvin. Sitten tehdään vielä helppo tonnikalatahna tosta jogurtista, mitä jäi yli, ja mausta oman maun mukaan. Mä laitoin vähän sriratsaa, mutta ihan perussuola ja pippurikin toimii. Ai että, sit meillä on uunituoreet baakelit ja lasi kuohuvaa. Tästä pikkupullosta riittää just täydellisesti 2 hengelle. Ja näistä baakeleista tuli kyllä ihan superhyviä. Kannattaa kokeilla.